Ai kaikille ja tervetuloa toisiin Story Aika Aika -video. Jos et ole huomannut, en puhu englanti, puhun suomea. Aion kertoa teille kaikille pikkuintestine. Minulle on ihana tiltoistaiva. Hänen nimensä on Hoiville. Rakastan häntä enemmän kuin mitään. Hän on elämän. Oma suosikki huoma on D.R. Pepper. Lempiruokani on huustakakku. Rakastan teitä videoita. Ja yksi päivä toivon tulejota. Minulle on velha neljä. Niiden nimet ovat London, Nathan, Evan ja Usti. Minulle on kaksi siskoa. Niiden nimet ovat Kelsey ja Virginia. Sunnuen New Yorkissa. Olet vain painoi 2 kiloa sunnuen. Olet sunti 3 kuukautta etua hassa. Oten olen kuin imin. En todellakaan tiedä mitä muuta sanoa. Oten kai tämän sitä. Toivottavasti pidet sitä. Nakamien!